Hei, olen Laura. Täällä on Vanajaveden opisto, eli tuttavallisemmin VOP. Täällä Kansalaisopistossa voit opiskella monia eri aineita. Tervetuloa tänne Jaakon kadulle tutustumaan toimintaamme. VOPin kurssitarjottimelta löytyy esimerkiksi kieliä, kuvataidetta, käsitöitä, liikuntaa, musiikkia, sirkusta ja vaikka mitä muuta. Mitäs täältä kuuluukaan? Mennään kurkkaamaan. Kursseillamme viihtyvät kaiken ikäiset, vauvoista ikäihmisiin. Lasten liikunnan tuki on osa VOPia, mikä vahvistaa entisestään lasten ja nuorten toimintoja. Käsillä tekeminen on erittäin suosittua. Esimerkiksi keramiikkakurssit vetävät väkeä vuodesta toiseen. Liikunta- ja tanssikursseissa on mistä valita. Nyt on meneillään energiset Lady Jamit. Tuu mukaan jammailee! Vanajaveden opisto on tärkeä koko Hämeenlinnan seudulle. Meillä järjestetään yli 900 kurssia vuodessa ja iloisia voppilaisia on noin 10 000. Meillä on yli 70 toimipaikkaa ympäri Hämeenlinnaa, Hattulaa ja Janakkalaa. Kansalaisopiston rooli ihmisten hyvinvoinnissa onkin merkittävä. Tule meille viihtymään ja oppimaan!